Joo, kiitos vaan kutsusta ja hyvää iltapäivää munkin puolesta. Pikkasen taustasta, eli mä työskentelen Svecossani yksittäisten rakennushankkeiden ja jonkin verran myös aluekehittämisen parissa. Ja mun tausta on sitten vähän teknisempi, eli talotekniikkasuunnittelu on tehnyt ja nyt viimeiset reilu 10 vuotta sitten enemmän liittyen oikeastaan energiatehokkuuteen, niin olen sitten mukana hankkeessa. Tämän vuoden vaihteessa ympäristöministeriö on julkaissut... Okei. Eli vuodenvaihteessa tuli julki tämmöinen opas, minkä ympäristöministeriö julkaisi, ja se on vapaasti ladattavissa. Eli mä lyhyesti nyt esittelen tätä. Eli tässä on nyt sitten niin kuin tarkoituksena toisaalta niin käydä säädösten puolelta läpi soveltamisen mahdollisuudet ja velvollisuudet ja sitten hälventää vähän aihepiiriin liittyviä ristiriitoja ja sitten ihan käytännön esimerkkien kautta niin esitellä sitten erilaisia tapoja, miten sitten voidaan energiatehokkuutta parantaa ja kuinka ne arvot voidaan myös huomioida. Tuossa on oppaan sisällysluettelo, se niin kuin karkeasti jakaantuu 3 osaa, eli siinä on tuo lainsäädäntö käyty aluksi läpi, sitten on 5 erilaista kohdetta analysoitu, ja sitten on vielä lopuksi tämmöinen suunnittelu- ja toimintamalli, mikä on tähän nyt haluttu sitten ottaa mukaan, eli kun sitä sen mukaan pyrkii toimimaan, niin sitten asiat menee mahdollisesti helpommin ja tulee parempi lopputulos. Lyhykäisyydessä yksi kalvo tuosta lainsäädännöstä, niin tuolla kentällä kun toimii erilaisten hankkeiden parissa, niin sieltä oikeastaan niin kuin kärjistäen voisi sanoa, että kahdenlaista väittämää tulee tasaisesti vastaan. Ja toinen on se, että energiamääräykset pilaa arvorakennukset, ja toinen sitten väittämä, mitä kuulee myös, niin on, että suojeltujen rakennusten osalta niin ei tarvitse noudattaa energiatehokkuusvaatimuksia. Mutta oikeastaan nyt sitten tässä oppaassa, kun tätä työstettiin ja tehtiin, niin siinä käytiin tätä lainsäädäntökuvia tarkkaan läpi, ja se on tässä oppaassa nyt sitten avattu myös, ja kumpikaan näistä väitteistä ei oikeastaan pidä paikkansa, eli tuossa on ote maankäyttö- ja rakennuslaissa, missä nyt sitten toi lihavoitu osuus, niin siinä on sanottu, että energiatehokkuuteen liittyviä vaatimuksia ei sovelleta rakennukseen, jota suojellaan siltä osin, kun sen luonne tai ulkonäkö muuttuu energiatehokkuutta koskevien vähimmäisvaatimusten noudattamisen vuoksi tavalla, jota ei voida hyväksyä. Eli käytännössä tuossa on se niin kuin näiden suojeluasioiden ja energiatehokkuusvaatimusten keskenäinen säädöshierarkia sitten kerrottu, että millä lailla se menee. Eli suojelulliset arvot menee edelleen, jos on ristiriitaa energiatehokkuuden kuusvaatimusta ja sitten näiden suojeluasioiden kanssa. Siinä nyt sitten on tässä laatikossa niin on energiatehokkuuteen liittyvät lait koottuna, eli siellä on ylimpänä maankäyttörakennuslaki, sitten jakaantuu asetuksilla 2, eli uudisrakentamista koskee omat vaatimukset, ja sitten korjausmuutostöitä, siellä on 2 asetusta. Ja sitten tämä alin täällä näin, niin olette varmaan kuullut energialaskentaa ja laskelmiin liittyen tästä E-luvusta, eli riippuen siitä, mitä lämmitysmuotoa sitten käytetään, että mikä se energiamuoto on, onko se esimerkiksi sähkö- vai kaukolämpö, niin sitten tämmöisellä E-lukukertoimella korjataan ja saadaan sitten rakennukselle E-luku. Eli tuo alin laatikko on sitten kertoo eri energiamuodoille omat kertoimensa. Ja sitten tuossa oikealla puolella niin on sitten rakennussuojeluun liittyvät lait ja asetukset. Tarkemmin voi tutustua tosiaan sieltä oppaasta, sen enempää en tässä ajatellut käydä sitä lakipuolta läpi. Tässä on nyt sitten nämä esimerkkirakennukset, mitä oppaassa ollaan käsitelty, ja
alhaalta, jos lähtee, niin tässä on tämmöinen arvorakennus tuolta no, Helsingin keskustasta Ohrana nimellä tunnetaan, eli siellä on toiminut toi Neuvostoliiton Venäjän salainen poliisi, tai en tiedä kuin salainen se oli, mutta jossain vaiheessa ainakin on salaisen poliisin nimelläkin kulkenut Ohrana-osasto, ja siitä on sitten rakennus saanut nimensä, ja se on nyt sitten juuri valmistumassa saneerattu asuinrakennukseksi. Sitten on tiilinen kasarmirakennus Mikkelistä, toiminut muun muassa kasarmirakennuksena ja leipomona ja autokorjaamona eri vaiheissa, ja nyt se on sitten nyt muutama vuosi sitten saneerattu Mikkelin kaupungin Naistinki Oy:n kaupunkikehitysyksikön toimistokäyttöön. Sitten loput kohteet on sitten Oulun alueelta, eli toinen kasarmirakennus. Tämä on puinen rakennus ja se on saneerattu joitakin vuosia sitten asuinkäyttöön. Eli siinä rakennusyhtiö osti sen ja ne on sitten myyty eteenpäin valmistuttua sitten AS Oy:ksi. Sitten on 1980-luvun koulurakennus Oulusta, edustaa Oulun koulua tai koulukuntaa noin niin kuin arkkitehtuurilta, ja siellä on menossa peruskorjaus, joka toteutetaan muistaakseni 6 vaiheessa, ja koulu on koko ajan käytössä, ja se toteutus etenee tämmöisellä allianssimallilla. Tässä esityksessä pureudun tarkemmin yhteen näistä rakennuksia, se on tämä ylin sitten tämä vanha hirsirakenteinen pappilarakennus. Eli tämä on Haukiputala, ja se on tuo kuvassa näkyvä keltainen rakennus tuossa noin. Se on valmistunut 1796 alun perin pappilarakennukseksi, eli nopeasti laskin 223 vuotta sitten, eli aika vanha pientalo kyseessä. Ja 1950-luvulla sitten pappila siirtyi muihin tiloihin, sen jälkeen se on ollut seurakunnan omistuksessa, kunnes sitten 2016 sen osti yksityishenkilö, jotka nyt saneeraa siitä itsellään kotia. Ja 80-luvulla siellä on tehty sitten saneerauksia, mitkä on oletettavasti johtanut siihen, että siellä on vähän tullut kosteushomevaurioita ja mahdollisia sädesieni ongelmia ja tämmöisiä, eli ne joudutaan nyt sitten laittamaan kuntoon. Eli tästä nyt sitten vähän tarkemmin avaan, että minkälaisista hankkeista on ollut kyse. Eli siinä on Haukiputaan kirkonkylän osayleiskaava, ja siinä sitten on mainittu siinä kaavassa suoraan otettu Pohjois-Pohjanmaan kulttuurihistoriallisesti merkittävät kohteet inventoinnista suojelumerkinnäksi sitten teksti. Eli se oli historiallisesti, rakennushistoriallisesti ja maisemallisesti arvokas kohde. Tässä on joitakin kuvia sisältä ja siinä näkyy pohjakuva, eli se alun perin se rakennus oli tämä keskiosa, eli se on silloin 1800-luvun vaihteessa rakennettu, ja sitten noin 100 vuotta myöhemmin sitä on laajennettu molempiin päätyihin. Ja se oli multapenkki perusteinen tämä keskiosa, ja sitten siinä on rossipohja tuolla laajennusosissa. Siellä on painovoimainen ilmanvaihto ja siellä on tämmöiset pönttöuunit, eli tuolta poistoilma poistuu ja ne menee sitten tämmöisten hormien kautta katolta ulos. Mutta siellä oli lisälämmö eristetty sisäpuolelta ehkä silloin 80-luvun saneerauksessa, ja nyt niitä on poistettu ja sitten lattiat on avattu ja sitten siellä on kylmä ullakko. Sen kylmä ullakko ja asuintilojen välillä on tämmöinen sammal ja turvetäyttöinen välipohja. Se on tarkoitus kanssa pistää jossain vaiheessa uusiksi. Eli aika perusteellinen korjaus kuitenkin.
siinä sen suojelun kannalta voisi sanoa, että miten se prosessi on mennyt. Eli siinä on Pohjois-Pohjanmaan museo, on se suojeluviranomainen, sitten, joka tässä kohteessa on. Ja siinä on tässä on ollut Oulun alueelta mukana arkkitehtitoimisto, joka on paljon tehnyt tämmöisiä suojelukohteita. Eli se on ollut niin kuin osaava suunnittelija. Ja sitten siinä on myös tämmöinen urakoitsija, joka on tehnyt vastaavanlaisia kohteita aikaisemmin. Et siinä mielessä niin siinä ei ole mitään ihmeellisiä yllätyksiä matkan varrella päässyt tulemaan, vaan on tiedetty, mitä tehdään. Ja siitä sitten tietysti Pohjois-Pohjanmaan museolle pääsuunnittelija teki lausunnon, missä on kuvattu kohteen tilanne ja sitten suunniteltu korjaustoimenpiteet ja näin päin pois. Pohjois-Pohjanmaan museo sitten siitä lausui, että asia on tälleen hyvä, eikä ehdotetut toimenpiteet vaaranna sitä niitä historiallisia arvoja. Mutta sitten siitä energiapuolesta, teknisestä puolesta, mikä nyt ehkä enemmän liippaa omaan taustaan on, eli aina kun suunnitellaan jotain toimenpiteitä, niin tulisi muistaa katsoa niitä useasta eri näkökulmasta, eli ei missään nimessä esimerkiksi vaan energian näkökulmasta. Eli kun me tehdään jotain toimenpiteitä, jotka parantaa tai vähentää energiankulutusta, niin niillä yleensä on myös vaikutusta sisäilman laatuun. Ja jos ei sitä sen tarkemmin huomioida tai tiedosteta, niin pahimmissa tapauksissa ne vaikutukset voi olla niin, että ne heikentää sitä sisäilman laatua. Eli tässä on tämä tehokkuusmääritelmä on se oleellinen oikeastaan. Eli me kulutetaan energiaa, jotta me saataisiin jotain. Eli me panostetaan ja sitten me saadaan tuotos. Jos me vaan kulutetaan vähemmän energiaa ja sitten myös ne, mitä me saavutetaan, niin heikkenee, niin silloin vaikka energian kulutus vähenee, niin energiatehokkuus ei välttämättä parane. Eli sisäilman laatu, jos heikkenee, tai lämpötila tai näin sen energian vähentymisen kautta, niin se energiatehokkuus ei parane. Eli pitää muistaa tarkastella myös esimerkiksi sisäilmaston laatua. Toinen sitten on rakennusfysiikka puoli, eli kun eristetään ja tiivistetään rakennuksia, niin toisaalta sillä on vaikutuksia tähän ilmanvaihdon sisäilman laatuun ilmanvaihdon kautta, mutta myös sitten rakenteisiin. Eli pitää varmistua tietysti, että siellä rakenteiden joihinkin osiin pääse muodostumaan sellaisia olosuhteita, jotka sitten ajan saatossa johtaisi mikrobivaurioisi homeen kasvuun. Eli sitten esimerkiksi homeindeksitarkastelulla voidaan katsoa, että minkä verran vuodesta on jossain tietyssä kriittisessä pisteessä sen rakennekerroksen sisällä, niin semmoisia lämpötila- ja kosteusolosuhteita, että se mahdollistaa homeen kasvun. Eli kokonaistarkastelu edellä. Ja tässä on nyt esimerkki laskelmia, eli me katsottiin, että lähtötilanteessa se energiankulutus voisi olla esimerkiksi tämä. Tässä ei ole lukuja nyt, koska ne ei ole oleellisia. Mutta sitten kun mietitään, että jos lähdetään ulkovaippaa lisäeristää ja tiiveyttä parantaa, niin saavutetaan tuommoinen reilun parinkymmenen pinnan parannus. Ja sitten ulkovaipan tiivistymisen myötä niin korvausilmareittejä tulee lisätä ainakin mahdollisesti joihinkin tiloihin. Tämä on nyt semmoista hypoteettista tarkastelua, että tämä ei välttämättä kuvaa sitä, mitä siellä kohteessa oikeasti tehtiin, vaan käytimme tätä esimerkkirakennuksena ja tarkasteltiin sitten eri korjaustoimenpiteitä. Eli pikkasen kun parannetaan sitä korvausilmaa, niin se tietysti tarkoittaa myös sitä, että sitten taas se energian kulutus pikkasen kasvaa, mutta toisaalta se tehtiin sen takia, että saadaan se sisäilmaston laatu pysymään hyvänä. Eli ei heikennetä rakennuksen ilmanvaihtoa. Ja sitten tuo viimeinen hyppy tuossa noin on, eli siellä on toki ne pönttöuunit, mutta pääasiassa se lämmitys ainakin viime aikoina ennen remonttia on tapahtunut sähköpattereilla. Ja nyt siellä sitten siirrytään vesikiertoiseen lämmitykseen ja maalämpö on sitten lämmönlähteenä. Eli kun siirrytään maalämpöön, niin se putoaa niin kuin radikaalisti toi
energiankulutus. Tässä on kuva laskentamallista, vaan tuossa on taloja ja sitten tässä on näitä porakaivoja. Eli siitä ei sen enempää. Tässä on nyt esimerkki sitten sisäilmaston laadun tarkastelusta. Oppaasta voi tarkemmin perehtyä. Mä käyn tämän aika pintapuolisesti läpi, mutta idea on kuitenkin se, eli me tarkastellaan esimerkiksi tätä tilaa. Meillä on lähtötilanne, tässä on pönttöuuni, mitä kautta sitten poistoilma huoneesta poistuu. Ja sitten korvausilma tulee joko korvausilman reittejä tai sitten hallitsemattomasti ilmavuotoina, koska rakennus on, ei ole kovin ilmatiivis. Ja sitten tarkastelutapaus 2 on niin, että me laitetaan vähän eristettä ulkoseinille. Se ei tuossa hirveän hyvin näy, mutta siinä on tuommoinen vaaleanruskea väri tuossa ulkoseinillä ja sillä saadaan ulkoseinien eristystasoa paremmaksi ja sitten ilmatiiveys myös hiukan paranee. Sitten tarkastelutapaus 3a on tämmöinen, että lisätään sitten vielä näitä korvausilmareitit tänne näin, eli varmistutaan siltä, että sisäilman laatu pysyy hyvänä. Nelostapaus on sitten semmoinen, eli meillä ei olekaan tässä huoneessa poistoilmareitti, meillä ei sitä pönttöuunia siinä, vaan meillä on täällä viereisessä huoneessa, eli silloin tämän tilan ilmanvaihto toimii niin, että se tulee täältä näin korvausilma, raitisilma ja sitten se ovirakojen kautta esimerkiksi siirtyy muihin tiloihin, mitä kautta se sitten siirtyy katolle ja ilmanvaihto toimii näin sitten. Ja tässä sitten B-tapaukset näistä kahdesta on vaan, että sitä me tarvitaan enemmän ilmaa periaatteessa, mitä enemmän ihmisiä on. Eli jos meillä on yksi ihminen, nämä on aika isoja huoneita, ne on oikeasti saleja ennemmin kuin makuuhuoneita, niin tarkasteltu, että jos siellä on yksi ihminen, niin minkälainen sisäilmataso on, ja jos siellä on kaksi ihmistä sitten, niin minkälainen sisäilmataso on. Tässä on sitten tämän tarkastelun tulokset. Tästä kuvaajasta nyt näkyy vuoden läpi tammikuun alusta joulukuun loppuun, eli me tarkastellaan sitä sisäilman hiilidioksiditasoa. Se on ilmanlaadun mittari. Ja se nyt, mitä tuosta oikeastaan näkyy, niin kesällä painovoimaisessa ilmanvaihdossa sen toiminta heikkenee, koska se perustuu siihen sisä- ja ulkoilman lämpötilaeroon. Niin silloin kesällä, kun ne on se lämpötilaero sisä- ja ulkoilman kesken on pienempi kuin talvella, niin silloin se ilmanvaihdon toiminta pikkasen heikkenee. Eli sen tästä huomaa tästä kuvasta. Ja sitten toinen ehkä oleellinen pointti tässä on se, että määräykset ilmanvaihdon suunnittelun osalta sanoo, että ilmanvaihto pitää suunnitella niin, että hiilidioksiditaso ei ylitä 1200 ppm. Ja tässä on nyt sitten näissäkin kuvaajissa on tuommoinen sininen katkoviiva tuolla noin, mikä indikoi sitä 1200 viivaa. Tässä on samat tulokset, ne on vaan siirretty pysyvyyskäyrämuotoon, eli ne kumuloituu sitten ylöspäin. Ja tuossa on tuo 1200 raja sitten. Eli noissa kaikissa ensimmäisessä kolmessa tapauksessa niin pysytään alle 1200, mutta sitten tässä tapauksessa, tai sitten jos ihmisiä on enemmän, niin sitten enemmän tai vähemmän aikaa vuodesta ylitetään se 1200 ppm-taso. Näitä ei kannata tulkita absoluuttisina tuloksina, miten tulee tehdä, miten ei tule tehdä. Tämä on niin kuin lähinnä havainnollistava esimerkki, miten voidaan tarkastella ja varmistaa, että jollain, kun mietitään, että tehdään tämmöinen korjaustoimenpide, niin sitten miten voidaan varmistaa se, että se ilmanvaihdon taso ei heikkene, parhaimmillaan paranee. No tässä on sitten vaan kuvana homeindeksitarkastelu. Siinä ei mitään dramaattista tuossa käppyrässä ole, mutta homeindeksitarkastelu on semmoinen, että meillä on täällä joku rakenteessa joku kriittinen piste, mikä on valittu. Tässä se on lämmöneristeinen ja hirren välinen tila, ja sitten katsotaan, että kun vuodet etenee, niin lähteekö käppyrä nousuun vai laskuun vai pysyykö samana, ja jos se lähtee nousuun, niin silloin tilanne on huono, eli siellä pääsee ne homeiteet sitten kasvamaan. Tässä kyseisessä esimerkissä nyt sitten
tässä laskennan alussa, kun siellä on ollut, niin esimerkiksi jos se on ollut kylmä se rakennus ja sitten pistetään lämmöt päälle, niin siellä saattaa tulla tämmöinen hyppy, mutta sitten niin kuin jatkossa niin ne olosuhteet tasaantuu ja riskiä ei ole. Eli tässä esimerkki nyt sitten, miten voidaan varmistua tosiaan rakenteiden toimivuudesta. Viimeisenä diana mulla on tämmöinen, mikä siinä oppaassa on se viimeinen osuus, eli, vähän tätä suunnittelu- ja toimintamallia. Sitä on avattu siellä. Siinä on kuvattu, miten suunnittelun tulee edetä, miten viranomaisyhteistyö on hyvä käynnistää ja käydä läpi. Mutta noin niin kuin pähkinänkuoressa voisi todeta, että niin kuin ensisijaisen tärkeät on ihan aluksi tunnistaa ne kulttuurihistorialliset arvot siitä kyseisestä kohteesta, koska jos niitä ei pystytä tunnistamaan, sit tehdään korjaustoimenpidesuunnitelmia ja pahimmilla aloitetaan töitäkin jo ja sitten kesken kaiken herätään, että nyt ollaan niin kuin turmelemassa arvorakennusta ja näin päin pois. Mutta kun heti aluksi käydään läpi, että mitkä on ne kyseisen rakennuksen arvot, mitä halutaan suojella, ja ne tietysti käydään paikallisen suojeluviranomaisen kanssa myös läpi, niin sitten tiedetään se, että mitä voidaan, tai ei tiedetä vielä sitä, mitä voidaan tehdä, mutta on ymmärrys siitä, että mitä tulisi säilyttää. Ja sitten kun on ymmärrys siitä, mitä tulee säilyttää, niin sitten voidaan ruveta miettimään niitä korjaustapoja sitten, että mitä tehdään ja miten tehdään. Ja tietysti tämmöisissä kohteissa niin korostuu tämä asiantuntijuuden monipuolinen huomiointi. Eli se kulttuurihistoriallinen arvo on yksi asia, mikä laajenee, mutta sitten niin kuin korjausrakentamisessa siellä on vanhoja rakennuksia, saattaa olla jo unohtuneita menetelmiä, eli niistä tulisi sitten olla ymmärrystä myös. Ja sitten se, niin kuin se vaikutus, että jos me nyt tehdään tämmöinen toimenpide, niin ei tuijoteta vain sitä energiapuolta, vaan katsotaan, että miten se vaikuttaa esimerkiksi sisäilman laatuun, miten se vaikuttaa rakenteiden toimivuuteen ja näin päin pois. Viimeisenä pointtina on aikataulutus, eli varmastikin jokaisessa korjaushankkeessa, oli se sitten suojeltu tai ei, niin aina tulee yllätyksiä vastaan. Eli se on niin kuin, ne pitää olla aikataulutettu ne hankkeet niin, että pystytään reagoimaan niihin yllätyksiin, koska niitä tulee aina vastaan. Eli jos on niin tiukat aikataulut, että yllätyksiin ei oikein pystytä reagoimaan, niin se on sitten vaan huonoa aikataulutusta, koska se on varma asia, että niitä tulee aina vastaan korjaushankkeessa. Siinä oli lyhykäisyydessään mun esitys, ja käykää siellä, jos aihe kiinnostaa, niin tutustumassa ja lataamassa opas ja lukekaa läpi. Kiitos. Ehkä nyt heräs kysymyksiä tästä ajankohtaisesta aiheesta tai sitten kenties näiden kolmen esityksen kokonaisuudesta. Nouseeko käsiä? Aikaakin on. Tässä mainittiin aikataulutus, niin se on ainakin tänään mennyt aika täsmällisesti. Siellä on kysymys. Joo. Joo, kyllä. Miten te olette onnistuneet tällaisessa taikuritempussa ja mitä energiaparannustöitä siihen tehdään? No ei ainakaan voi itse ottaa kunniaa, eli me ollaan oltu tekemässä tätä hanketta, me ei ole siinä varsinaisia osapuolia, mutta siis se on Oulun tilakeskuksen kohde ja se on, siinä on, nyt oikeastaan on se urakkamuoto, kun on se allianssimuoto, eli siellä sitten niin kuin, siellä on allianssi kuuluu se kehitysvaihe ja siinä sitten niin kuin
on se sitten puoli vuotta tai vuosi, niin on ollut aikaa niin kuin kaikkien osapuolten, yleensä allianssiosapuolet on suunnittelija, sitten on urakoitsija, sitten on rakennuttaja, niin yhdessä miettii, ennen kuin lähdetään varsinaisesti suunnittelemaan sen enempää, että miten hanke sitten viedään läpi, niin mä sanoisin, että niin kuin tässä oppaassakin on sit ehkä vähän sit urakkamuoton näkökulmasta niin lähestytty sitä hommaa. Et mä sanoisin, että se, että siellä on se hyvä yhteishenki allianssiosapuolten kanssa, eli ja sitten se ajatus siitä, että kaikki niin kuin tekee hankkeen parhaaksi, eikä osa optimoi vaan sitä omaa hommaansa siinä. Eli sitten riskit on myös allianssikuviossa jaettu eri osapuolille, eli se kannustaa siihen, että mennään hankkeen edelle, eikä vaan sen oman urakan tai suunnittelukeikan näkökulmasta parhaaksi. Ja energiatehokkuudesta, niin siellä tehdään tilamuutoksia, niin siellä esimerkiksi ilmanvaihdon ohjauksella parannetaan energiatehokkuutta, siellä jonkin verran ulkovaippaa laitetaan uusiksi, eli tietysti aina kun näihin ikkunoihin tai ulkoseiniin kajotaan, niin on mahdollisuus ottaa parempia ikkunoita, parempia ulkoseiniä. Mutta enemmänkin siinä on nyt se, niin kuin se, että muutetaan semmoisesta luokkakoulusta niin tämmöisiksi yhteisoppimistiloiksi se ajatus. Ja sitten se on vaiheistettu niin, että niitä toimintoja sitten urakan eri vaiheissa niin siirretään sieltä koulun toisesta paikasta toiseen paikkaan sitten. Ja niillä on siellä tämmöinen big room rakennettu kouluun, missä sitten nämä suunnittelijat, urakoitsijat ja sitten tilaaja vie sitä hanketta eteenpäin. Eli ne on myös niin kuin tiiviisti sen käyttäjäporukan kanssa yhdessä. Ja se palaute, yksi palaute, minkä muistan, niin oli, että kun siellä ollaan tiiviisti käyttäjien kanssa, niin sitten se, niin kuin, kun se uusi siirtyy käyttäjille, niin siinä on myös se, niin kuin, pystytään jalkauttamaan ja perehdyttämään se huoltopuoli hyvin. Eli siihen pystytään laittamaan aikaa, kun se käyttäjä ja sitten toisaalta ne tekijät, suunnittelijat ja urakoitsija on siellä niin. Eli saadaan se niin kuin, siirrettyä myös käyttöön se ja otettua oikein sitten käyttöönsä, eli tämmöisiä näkökulmia ehkä siitä Oulun kohteesta. Jos täällä ei tule muilta nyt kysymyksiä, niin itse olin tässä hankkeessa sillä tavalla mukana, että olin ympäristön ministeriön puolesta tilaajan edustajana tässä ja kävin itsekin noilla muilla kohteilla, paitsi tuo Mikkelin kohde, tutustumassa näihin. Eikö siinä ollut tässä koulussa myös se jumppasali otettu käyttöön niin kuin väistötilana, että sillä Joo. tavalla pystyttiin myös niin kuin sitä koko ajan niin kuin koulu toimi ihan normaalisti, että siihen oli tehty sellaisia niin kuin luokkapömpeleitä vähän sitten. Joo, kyllä. Mutta sitten ajattelin, että täällä on paljon ihmisiä varmaan, joille tämä energiatehokkuus- ja rakennusperintökysymykset tulee työssä vastaan. Olisiko täällä jollain hyviä esimerkkejä siitä, että onko esimerkiksi tämän kautta, oletteko tutustunut jo mahdollisesti tähän oppaaseen? Tuossa katoin sivustolla, että siellä on vajaa 400 latausta, että vielä voi käyttää, mutta onko tämä opas tullut tutuksi teille? Onko tämmöisestä oppaasta hyötyä, jossa niinku esimerkkien kautta koitetaan avata näitä kysymyksiä ja tai onko jollakin hyviä esimerkkejä tällaisesta energiatehokkuuden parantamisesta kulttuurihistoriallisesti arvokkaissa kohteissa, jos meillä tässä pieni hetki on vielä aikaa? Niin. Olen Markku Lehtinen, Helsingin rakennusvalvonta. Aamupäivällä tulikin jo vastaan tämä tilanne, että valtio myy rakennuksen, jos tehdään käyttötarkoituksen muutos, niin kuin tuo Ohranan talo. Ja siinä on usein sellainen tilanne, että tämä tuleva käyttäjä, kun siitä tehdään asuntoja, niin halutaan parantaa, vaikkei sitä välttämättä määräykset velvoitakaan. Niin miten te näette tämän? Meillä on käytössä tämä korjausrakentamisen energiaselvitys tavallaan, missä
suunnittelijat täyttää tällaisen kursorisesti, että millä tavalla parannetaan ikkunoita, ilmanvaihtoa, tuleeko lämmön talteenottoa, niin onko tämä sun mielestä hyvä tapa tämmöisessä tapauksessa, että on arvokas suojeltu rakennus, niin kuin tuo Ohranan talo tuolla Korkeavuoren kadulla? No yleensähän siinä korjausrakentamisen energiaselvityksessä siellä on se kohta, että kohde on suojeltu ja sitten sillä päästään siitä läpi, eli ei sen enempää lasketa tai jouduta osoittaa. Mutta näissä kaikissa kohteissa me arvioitiin sitä, että näissä ei sitä energiaselvitystä esimerkiksi ole täytetty, mutta kun arvioi näitä, ja niin kuin nähtiin tuo Salmelan pappilan laskelmat, niin kaikissa kohteissa niin kuin laskemattakin on saavutettu se vaatimus, mikä siinä 4/13 asetuksessa on. Eli, ja itse kun paljon teen noita energialaskelmia, niin ei ne vaatimukset ole, niin kuin, ei ne ole mitään mahdottomia. Ne on itse asiassa aika helppoja. Et ei sun tuossa Salmelan pappilassakaan, niin kuin siinä vaihdettiin sähkölämmitys maalämpöpumppuun, niin niillä toimenpiteillä niin heittämällä saatiin se niin kuin asetuksen minimitaso täytettyä. Mutta pääasiahan on se, että ne niin kuin saadaan sitä energiatehokkuutta parannettua myös tämmöisistä kohteista. En nyt sitten tiedä, onko se energiaselvitys niin kuin suojeltujen rakennusten osalta tämä niin kuin lappu, mitä pitää täyttää, tai niin, onko se nyt paras mahdollinen, että täytettiin se lappu tai ei, niin pääasia kuitenkin on se, että se energiatehokkuus paranee ja tehdään fiksut ratkaisut. Joo, tämä liittyy oikeastaan se, että nimenomaan se tuleva käyttäjä haluaa, että sille tehdään jotain. Ja jos se vaan ruksataan, että ei tarvitse tehdä mitään, niin se ei tyydytä tätä asunnoksi rakennuksen omistajaa. Sen verran tuosta Ohranan talosta voin sanoa, että se energiaselvitys, kun tehtiin sinne, niin siellä olikohan siellä painovoimainen vai koneellinen poisto. Joka tapauksessa ei kovin energiatehokas ilmanvaihto. Ja sillä laitettiin energiaselvitys ja saatiin rakennusluvat ja näin päin pois. Mutta myöhemmin siellä muista syistä päätettiin toteuttaa kuitenkin koneellinen tulopoisto ilmanvaihto. Ei energiatehokkuuden takia, vaan sen takia, että saatiin se tuloilma sinne asuntoihin lämmitettyä. Eli tämmöisessä niin kuin koneellisessa poistossa painovoimaisessa on se ongelma, että kun se tulee tuosta ulkoräppänästä -25 asteen pakkasilla, niin se aiheuttaa vedon tuntuu sitten, se ei ole niin kuin kovin mukava. Niin sitten jos ihminen ostaa 10 000 euron neliöhintaan tänä päivänä niin kuin asunnon itselleen, niin se ei välttämättä on kovin tyytyväinen, jos siellä pitää sitten olla pipo päässä tai villasukat jalassa. Eli tämmöisistä syistä päädyttiin erilaiseen ilmanvaihtoratkaisuun, eikä se tullut mistään vaatimuksista, eikä siitä, että energiatehokkuutta haluttiin parantaa. Joo, Heli Vauhkonen Uudenmaan liitosta. Tuommoinen ihan yleinen kysymys, että tuleeko tulevaisuudessa vielä näitä sisäilmaongelmia vai ollaanko päästy jo, ollaanko virheistä opittu tässä korjausrakentamisessa ja tässä energiatehokkuudessa ja rakennusten tiiveydessä? No varmaan sekä että. Niitä varmaan tulee vähemmän, mutta toivottavasti, tai niitä tulee vastaan, mutta toivottavasti vähemmän kyllä. Kyllä ne ainakin on paljon ollut tapetilla, mutta jotenkin tuntuu, että vielä niissä on paljon epäselvyyttä näissä asioissa kyllä. Sitten kun lukee esimerkiksi iltapäivälehtiä tai katsoo jotain telkkarikeskustelupaneeleita, niin siellä on aika paljon ihmisiä, jotka ei niin kuin ole välttämättä niin kuin näiden asioiden niin kuin asiantuntijoita, niin se on aika villi se keskustelu. Mutta hyvä, että keskustellaan, sitä kautta tulee painetta siihen, että asiat laitetaan kuntoon. No niin, kiitos. Me päästiin villiin aiheeseen, josta voidaan ehkä jatkaa kahvitunnin ajan. Vai siellä oli vielä kysymys? Oliko? Okei. Sorry. Joo, Mikko Lindqvist Helsingin kaupungin museosta. Nämä kouluasiat laittoi pohtimaan tällaista, kun Helsingissäkin on suuri määrä kouluja ja niitä korjataan ja tehdään varsin perusteellisia peruskorjauksia, niin tämmöisissä tilanteissa niin näiden arvokoulujen ja koko tämän koulumassan tavallaan semmoinen
ikään kuin niputtaminen voisi toisissa tilanteissa olla aika hyvä ratkaisu, että niitä ei tarkasteltaisikaan niin kuin ikään kuin yksittäisinä kohteina ja laiteta niitä niin kuin keskenään samalle viivalle, vaan havaitaan se, että meillä on siellä kouluja, joiden korjauksessa on päästy ihan niin kuin nykynormien tasolle, ja sitten toisia kouluja, joissa kerta kaikkiaan niin näitä ominaisuuksia, arvoja huomioiden, niin ei päästä samoihin tuloksiin, mutta silti ikään kuin siinä rakennusmassan kokonaisuudessa niin ollaan hyvällä tiellä. Että tämmöistä näkökulmaa niin toivoisin, että pidettäisiin myös esillä, varsinkin sitten kiinteistön haltijoilla, joilla on tämmöistä suurta massaa ja tämmöisiä yhtenäisiä suuria rakennustyypin niin kuin, tulevaisuutta koskevia niin kuin laajoja hankkeita. Joo, siinä kysymys tainnut olla, mutta näin kai se tulisi tehdä ja näin kai se lainsäädäntökin on kirjoitettu, eli rakennuskohtaisesti tarkastellaan aina, että ei voida yleisesti ainakaan laissa sanoa, että näin tulee aina tehdä tai näin ei tule tehdä, vaan tapauskohtaisesti katsotaan ja aina parannetaan mahdollisuuksien mukaan ja sitä kautta se, niin kuin se koko rakennusmassa sitten keskimäärin paranee myös energiatehokkuuden näkökulmasta. Joo, vielä pyydettiin esimerkkejä nyt näistä energiatehokkuuden parantamisesta suojeluissa rakennuksissa. Nämä kaksi teatterirakennusta on semmoinen tyypilliset esimerkit siinä. Ja jos sanottiin, että esteettömyyden kannalta tehtiin paljon töitä asiasta, niin tuon talotekniikan sijoittamista näihin rakennuksiin, niin sen kanssa tehtiin vielä monin kerroin enemmän töitä. Ja täytyy sanoa, että rakennussuojelun kannalta niin kun se yhteensovitustyö, mitä siellä suunnittelijat jaksaa pakertaa, toivottavasti jaksavat ja ehtivät, niin se on se rakennussuojelun niin kuin tärkein asia siinä asiassa, että siinä pystytään niin kuin tessimään todella tehokkaasti ne rakennussuojelulliset arvot, jos siihen ei panosteta, ei paisita aikaa. Ja se olisikin hirmu tärkeää, että me aikataulutettaisiin näitä kohteita niin, että sitä yhteensovituksen on aikaa. Se tuntuu olevan, että esimerkiksi silloin vaiheessa, kun rakennuksessa lasketaan urakkalaskenta-asiakirjoja, niin siinä vaiheessa yleensä se koko suunnittelu stoppaa, vaikka se aika kannattaisi koko ajan hyödyntää niin kuin tähän yhteensovitukseen, miten me sijoitamme niitä kanavia sinne. Ja sitten toiseksi, että näissä rakennuksissa tulee aina niitä äskenkin puhuttiin, tulee uusia löytöjä. Asbestia löytyy milloin mistäkin, ja se on ihan hirveätä, kun sitten suljetaan joku rakennus kokonaan niin tietoalueet, ja sinne ei pääse tekemään mitään, niin kun asbestit on puhdistettu. Ja sitten sieltä sit vasta löydät, että ahaa, meidän kantavat rakennet menikin noin, ja meidän reijät löytyykin tuolta ja tuolta ja tuolta. Me joudutaan vielä muokkaamaan ne talotekniikkasuunnitelmat erilaiseksi siinä. Että tämä on sellainen puoli, mihin pitäisi kiinnittää huomiota. Samaten tämä arkkitehdeissä on aika paljon niin tähän erikoistunut tähän korjausrakentamiseen, mutta että talotekniikkasuunnittelun puolella sielläkin on sellaisia toimistoja, mutta siinä kannattaisi myös ihan siinä koulutuksessakin pureutua, että miten talotekniikka ja rakennussuojelu yhdistetään. Tämä oli erinomainen kommentti myöskin, johon on helppo itsekin yhtyä. Tössimisen paikkoja on monia näissä korjausasioissa. Mutta jatketaan niistä keskustelua kahvinmerkeissä ja palataan sitten uusiin aiheisiin kello 14.15. Eikö se näin ollut? Joo. Eli kahville siis.